Metsäpellon tiellä kesti peräti 55 tuntia. Ennen kuin kerrotaan, minkä takia tämä asia on ajankohtainen nyt, niin katsotaan uutisjuttu tuon panttivankidraaman ensimmäiseltä päivältä. Yli 100 poliisia piirittää edelleen Lahdessa 2 vaarallista vankikarkuria, jotka ovat linnoittautuneet kerrostalon asuntoon. Vankikarkureiden piiritys sai alkunsa huumeratsiasta, jonka poliisi yritti tehdä puolilta päivin Lahdessa Metsäpellon tie 55 olevaan asuntoon. Ratsia kuitenkin epäonnistui, kun asunnosta tulitettiin sisään pyrkiviä poliiseja ja 1 poliisi haavoittui. Vankikarkurit ovat ampuneet tänään useaan otteeseen noin 7 laukauksen sarjoja ja yhtenä tulituksen kohteena on ollut tuo taustalla oleva poliisiauto, joka on asetettu tielle tiesuluksi. Tilanne muuttui entistä uhkaavammaksi sen jälkeen, kun vankikarkurit itse soittivat lahtelaiseen Radio 99 ja vaativat käyttöönsä pakoautoa uhaten muuten räjäyttää talon ilmaan. Tilanne on aika kriittinen sikäli, että tämä huusholli, tämä puoli kalo lentää tätä vittuun kohta, jos ei tapahdu jotain. Mulla on täällä vielä semmoista kivaa ainetta kuin C4. Mä oon armeijassa saanut pioneerikoulutuksen ja asentelen kaikenlaisia kivoja pikkupommeja. Tervetuloa vaan poliisi ovesta ja ikkunoista. Täällä on kaikkea kivaa teille.